Venla, osaatko sinä hyppiä? Osaat sinä hyppiä. Näytätkö isille, miten sinä hypit? Noin, Aada hyppäsi. Hyvä. Venla, kiipeä vain ylös. Venla, kiipeä vain ylös. Näytätkö esille, miten hypit? Haluatko katsoa? Katso ihan kohta. Näytä ensin isille, miten sinä hypit. Osaat sinä, Venla, hyppiä. Näytä vaan, Venla, miten sinä hypit. Venla, osaatko sinä hyppiä? Isin kulta. Sano, osaat. Näytä vain isille, miten sinä hypit. Hui. Näytä vain. En osaa. Voi kulta, kyllä sinä osaat. Sinä osaat hienosti. En osaa. Oi rakas, osaat. Tule syliin. Kutsu eteenpäin.